Bravo. No niin, hyvä. Sillä lailla, hyvä. Pallo. Se on vähän erilainen pallo kuin mitä meillä on kotona. Siinä, hyöppäs siitä. Hyvä. Ui, meinas melkein mennä sisään. Bravo, Chikulka. Katoppa Krisu, kun se tulee tuolta, mamma lyö lujaa. Ui, lujaa. Hyvä mamma. Katoppa. Wow, nyt Krisu voi lyödä. Hyvä. Joo, siellä. Kyllä saa kyytiä pallo. Hyvä Krisu. Vähän ohi meni yläpuolella. Kusko. Wow. Oh my gosh. Hey, that's really cool. That was close. Yeah. Bravo, Tatu. That was really close. Nice. Hyvä Krisu, yeah. Noin. Kokeillaanko vielä uudestaan Krisu, jos papa saisi olla? Nyt. Joku hengittäminen. Kova. Just hyvä mamma. Kato! Ui, hyvä. Mene sinne lähelle, Krisu. Kolo. Hyvä. Hienosti, Krisu. Aha, nyt tuli takaisinpäin. Se on ihan ok. But he was so sweet. He was able in the end to say hello, say goodbye. Then you make the rimballs. Really? Yes. That's good. Bravo, mommy. Wow, that's gonna be almost there. Beautiful. Just tap in and that's yours.